2008 esittelyyn. Esittelyn avaa numero 1 Never Heard. Elmeri Pussi ohjastaa Never Heard. Eilen valitettavasti hylättiin liioista laikkoista, ei ole mukana kokonaiskilpailussa, mutta tänään tavoittelemaan pitemmän matkan voittoa ja 1 Never Heard. Numerolla 2 matkaan lähtee kokonaiskilpailun kolmatta sijaa pitävä Aarteen Jenni ohjastajana Peppiina Timonin 1,5 sekunnin erolla kärkeen. Kolmantena matkaan lähtee Tepsutti, ohjastajanaan Alina Myllymäki. Eilisen hylyn myötä valitettavasti poni on ulkona kokonaiskilpailusta, mutta kuitenkin taistelee tänään vielä lähdön voitosta. Numerolla 4 matkaan Gervalds Vindra ja Veera Pasanen avausmatkan jälkeen hyvissä iskuasemissa neljäntenä 3,9 sekuntia kärjestä. Numerolla 4 Gervalds Vindra. Numerolla 5 matkaan lähtee Marilines Dolomite, ohjastajanaan Väinö-Kalle Korhonen, kokonaiskilpailun 12 sijaa pitävä ja 17,2 sekuntia kärkeen numero 5 Marilines Dolomite. Numerolla 6 matkaan lähtee eittämättä tämän hetken kovin haastaja kisan johtajalle Ofelia, ohjastajanaan Ilona Rekilä, sillä eroa kärkeen on vain 1,2 sekuntia. Ja toisella kuningatarkilpailussa tällä hetkellä. Numerolla 7 lähtee tuohon toiseen osakilpailuun Desert Apache, sijoitus 13, 27,5 sekuntia kärjestä. Juuli Reijonen ohjastaa Desert Apache. Numerolla 8 matkaan lähtee Aarteen Timantti, ohjastajana Ronja Grönman. Kokonaiskilpailun 10 sijaa pitävä 9,4 sekuntia kärkeen numero 8 Aarteen Timantti. Numerolla 9 matkaan lähtee Ailan Moona, ohjastajana Viivi Pursiainen ja tällä hetkellä kokonaiskilpailun sijalla 6, 5,5 sekuntia ero kärkeen. Numero 10 on Marja-Leena Viivi Pasanen ohjastaa Marja-Leena avausmatkan jälkeen seitsemäntenä 5,5 sekuntia kärjestä. Marja-Leenalla vielä kaikki siis mahdollista. Viivi Pasanen ja Marja-Leena numerolla 10. Numerolla 11 pohjoista voimaa tuo Stengs to Hawaii ohjastajana Julia Saarela. Kokonaiskilpailun 5 sijaa pitävää 4,2 sekuntia kärkeen numero 11 Stengs to Hawaii. Ja seuraavaksi hyvä yleisö, käsiä yhteen, sillä tällä hetkellä kokonaiskilpailua johtava numero 12 Jumi saapuu esittäytymään ohjastajanaan Maria Kiukas. Jumi yrittää eittämättä juosta sekunteja karkuun takahaastajiltaan. Jumi. Numerolla 13 tähän toiseen osakilpailun matkaan lähtee Jokimäen Mindi avausmatkan 9. 6,4 sekuntia kärkeen. Numero 13 Jokimäen Mindi ja Lotta Mässeli. Numerolla 15 matkaan lähtee Safira, ohjastajanaan Viivi Mäki Jaakkola. Kokonaiskilpailun 11 sijaa ja 17 sekuntia kärkeen numero 15 Safira. Ja numerolla 16 matkaan lähtee Euforia, ohjastajana on Tuukka Varis. Euforialla ero kärkeen 5,9 sekuntia ja tällä hetkellä kokonaiskilpailun sijoituksena 8. Euforia. Näin on 8. lähtö. Fintak, Pony Kuningatar. Toinen on se kilpailu esittäytynyt 2 minuuttia ja mennään.
valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään ensimmäisellä matkaan. Fintaakka Poni Kuningatar, toinen osa lähtö. Reilut kaksi kierrosta mennään ja kaksi aarteen. Jenni lähtee johtopaikalle. Sitten tulee neljä Gervaldse Vindraa. Tällä hetkellä siellä kaksi hyvin liikkeelle, myös kuusi Ofelia. Yksi Never Heard tulee sisärataa pitkin nyt. Tällä hetkellä siellä neljä. Sitten kolme Tepsutti, viisi Marilyn's Dolomite, jota ohjastaa siis Väinö-Kalle Korhonen tässä lähdössä. Rinnallaan seitsemän Desert Apache. Kärjessä lähtee ajamaan muilta samantien pakoon kaksi aarteen Jenni. Se oli kolmas tuossa avausmatkalla. Ero kärkeen on ainoastaan 1,5 sekuntia ja aarteen Jennille ei jäädä tässä muita odottelemaan. Toista rataa pitkin etenee nyt kuusi. Ofelia haluaa sinne aarteen Jennin peesiin, sillä Ofelia on sen etupuolella myös kokonaiskisassa 1,2 sekuntia ainoastaan avausmatkan voittaneesta Jumista jääneenä. Jumi tulee siellä keskijoukoissa tällä hetkellä kolmatta rataa pitkin eteenpäin, eli ei Maria Kiukaskaan ole selkeä jäänyt tässä katselemaan. Avauspuolikas ja takasuoralla täyteen mennään kilometriaikaan 2:20,4. Toisena tulee tällä hetkellä sisärataa pitkin numero 4 Gervaldse Vindra. Se on kokonaiskilpailu neljäntenä 3,9 sekuntia kärkeä perässä. Sen rinnalla etenee 6 Ofelia, sitten 1 Never Heard. Sen rinnalla tulee puolestaan 3 Tepsutti, sitten parantavat asemiaan 11 Stenstugu Hawaii kokonaiskisassa 5. 4,2 sekuntia kärjestä. 8 aarteen timanttisen sisäpuolella. Sitten toista rataa kokonaiskilpailun johtaja 12 Jumi edennyt hyvin kohti kärkeä. Samoin 9 Aila Moona tämän kannoilla. Sitten tulevat 5 Marilyn's Dolomite, 10 Maria Leena, 13 Jokimäen Mindinkin siellä parantelee asemia pitkältä pakilta. Tällä hetkellä 16 Euforia on kärkeä vielä reilut 130 metriä perässä. Kärkeä, jossa 2 Jokimäen kaksi aarteen Jenni vetää 1,000 metriä ja vetää ne kilometriaikaan 2:18,6. Siellä pahoin laukkasi numero 3 Tepsutti. Numero 3 Tepsutti hylätään radalta poistumisen takia. Toisena tulevat 4 Gervalds Rivindraa ja rinnallaan 6 Ofelia. 20 metriä kärkiponista, joka on 2 aarteen Jenni ja Peppiina Timonen. Siellä 4 on noussut 11 Stenstugu Hawaii ja tämän takana puolestaan 12 Jumi. Ensimmäisen osamatkan jälkeen kärkipaikoilla olleet ponit ovat miehittäneet aika lailla myöskin nuo ensimmäiset kärkisijat tällä hetkellä. Kun mennään kaarteessa reilut 800 metriä, niin selviää Poni Kuningatar vuosimallia 2021. 2 aarteen Jenni. Peppiina Timonen on pitänyt raikasta vauhtia johtopaikalla. Vielä on reilut 700 metriä matkaa maaliin. Toisena tulee edelleen 4 Gervalds Vindra, rinnallaan 6 Ofelia. Sitten etenee tähän ryhmään mukaan myöskin 11 Stenstugu Hawaii ja 12 Jumi, joka voitti siis eilen avausmatkan. Kolmas viissatainen, 2:21,7 ja keskijoukoissa liikkuu tällä hetkellä hurjaa kyytiä 16 Euforia, saanut koneet todenteolla käyntiin ja lähestyy kärki porukoita, mutta 500 metriä reilut on enää myöskin matkaa maaliin. Ja nyt iskee Maria Kiukas, 12 Jumi kärjen ulkopuolelle, 2 aarteen Jenni saa nyt haasteen numerolta 12 Jumi, joka siirtyy kärkeen, kun ollaan loppukurvissa. Ottaa hieman haparointia, mutta kuitenkin pysyy askelillaan, 6 Ofelia tulee toista rataa pitkin, sitten 4 Gervalds Vindra, 11 Stenstugu Hawaii ja 13 Jokimäen Mindi on tullut myös mukaan tähän, 16 Euforiakin liikkuu kovaa, mutta kärjessä menee avausmatkan ja voittanut 12 Jumi. Maria Kiukas ohjastaa. Takana seuraa 2 aarteen Jenni mitan päässä, mutta pitäisi päästä ohitse ja repiä eroja, jos haluaisi tittelin voittaa. Kolmantena tulee puolestaan 4 Gervalds Vindra ulkoradoille, kirje vielä 16 Euforia ja parantelee sijoituksiaan.
Mutta 12 jumi on Vermo Areenan loppusuoralla menossa kohti Fintag Pony kuningatar titteliä. Toisena on 2 Arteen Jenni, sitten tulee 6 Ofelia, hyvin parantelee vielä Jokimäen Mindi ja Euforia, mutta arvoisa yleisö, edessä näette Pony kuningattaren vuosimallia 2021. Molemmat osamatkat voittaa 12 jumi ja Maria Kiukas. Numero 10 Marja-Leena hylättiin liioista laukoista, päätös puolikas 2.16,2. Lähdön 9 esittelyyn 10 minuuttia. Voittajaksi vahvistetaan 12 jumi Maria Kiukas 2.15.0. Esittäytymään saapuu 8. lähdön Fintag Pony kuningatar, toisen osamatkan voittanut 12 jumi. Heidi Malin on kasvattanut Julia Kiukas Mikkelistä omistaa Maria Kiukas, valmentaa ja ohjastaa 2.15.0 ajalla jumille. Jo toinen voitto tähän Vermo Areenan viikonloppuun, lämpimät onnittelut. Ja näin voittajahaastatteluun saapuu Pony kuningatar lähdön voittaja Maria Kiukas. Annetaan isot aplodit. Kiitos. Isot onnittelut, Maria. Sulla on Ponin kanssa tänä vuonna takana vasta 3 starttia. Eilen 1, tänään 1 näistä voitot ja myös siitä ensimmäisestä startista tälle kaudelle voitto. Miten tämä kaikki tapahtui? No, mä otin tämän Ponin treeni itselleni joskus vuosi sitten, että tämä oli niin kuin meillä koko ajan siinä, mutta tällä oli, jumilla oli tosi vaikeaa ja sitten se oli pitkään levossa ja nyt se on sitten alkanut juoksemaan ja mä oon koko ajan uskonut siihen, että se menee hyvin ja se saa oikeastaan treenata silleen, kun se itse haluaa. Eli Ponin ehdoilla mennään. Mites teillä sujui väliyö? Palautuiko jumi hyvin? No, mä en itse asiassa itse ollut kotona, että mä menin mun ensimmäisen lähön poninomistajalle yöksi, mutta ponit oli kyllä hyvin levänneen näköisiä ja jumi oli ihan normaali aamulla, että hyvin levännyt. Miltä poni tuntui, kun tänään oli pidempi matka kuin eilen? Oliko siinä jotain eroa? No, se vaan koko ajan meni kovempaa, että se meni tosi hurjia vauhtia ja se oli tosi hyvän tuntunut, että ei haitannut ollenkaan. Näytti helpolta voitolta. Vaikuttiko sun omaan strategiaan, miten ohjastit tämän lähdön, se, että oli pidempi kuin eilen? No, ei oikeastaan, että me saatiin hyvä lähtö ja saatiin siihen hyvä poni meidän eteen, että me saatiin joku kiekka juosta siinä toisen peesissä ja se oli tosi hyvä.
Ja sinä olet nyt sitten tämän vuoden Ponikunnatar-kilpailun ohjastaja, voittaja. Paljon onnea siitä. Me nähdään vielä myöhemmin kruunajaistilaisuudessa. Nyt me päästään sinut jatkamaan. Kiitos paljon. Voittajaa oli onnittelemassa Vermon toimitusjohtaja Heikki Häyhä. Viisi minuuttia, lähdyn 9 esittelyyn. Ja näin kunniakierrokselle saatellaan Ponikuningatar-kilpailun voittaja Maria Kiukas ja valloittavan suloinen Jumi. Annetaan vielä isot aplodit.